Moi, mä oon Mika Tunturi. Mulla on yritys nimeltä TMI Tuntsa, joka tulee mun lempinimestä. Mä oon tehnyt elämäntyöni nuorten parissa ja ollut valtavasti rakentamassa uusia juttuja yhtä sun toista. Salibändiseuraa, festareita, hyväntekeväisyyskonsertteja ja totta kai nuorten toiminnassa tehnyt vaikka mitä, mutta myös aikuisten parissa. Mun vahvuus ennen kaikkea ryhmät ja ryhmäkemiat. Mulla on ollut onni saada yleensä ne mun tiimit toimimaan ja olemaan innostuneita. Mut mä olen tehnyt myös paljon virheitä ja tunnistan myös niitä juttuja yrityksissäkin, että miten asioita voisi tehdä toisin ja mitä niitä virheitä on tapahtunut. Mut niitä virheitä voi korjata, niitä solmuja voi korjata. Jos susta tuntuu, että musta olisi sulle apua, mä tiedän, että musta voisi olla, niin ota yhteyttä, istutaan alas ja ihmetellään. Olkoon se sitten teidän tilanne sitten tulehtunut ilmapiiri, kiusaaminen, motivaatiot hukassa, mitä tahansa. Vaihtoehtoja on vaikka kuinka paljon. Ollaan kuullut, toivottavasti. Moi.